Kello on jo 8. Mikael, herätys! Äiti laita telkkari päälle. Joo. On Manni Lennion. Vai jaksaa. Teistä. Kala. Mä lähden kouluun. Heippa. Joka muuttuja. Moro. Mitä Riku? Eihän tässä mitään. Tänään alkaa viikonloppu. Tuutko tänään rantaan? En kun minä mielestä. Lapsenväiksi kun äiti lähtee tänään sinne työmatkalle. Onko se tänään? Joo. No mä luulen, että pääsit rantaan. Niin mäkin luulin. Tiedätkö missä Repe ja Jere on? Ne on tulossa kouluun. Okei. Moro Repe. Mo. Jerekin tuli. Joo. Kato, tuolla tulee lissut. Joo. Moi pojat. Mo. Mistä Karoliina on? En mä tiedä, sen pitäisi tulla. Oh my gosh, missä Karoliina on? Anteeksi tytöt, mä myöhästyin. Ei se mitään. Eihän myöhästy enää ikinä. En. Tuu Serafina, mulla on vielä asia. Mikael, tuutko tänään sinne rantaan? Enkö mun yleisenä lapsenvahtinen, kun se viikonloppu on tänään, mua ärsyttää. Oisitpä sä voinut tulla. No niin. Vaikka muut pääsee paitsi mä.